Hyvää jouluista alkuviikkoa ja tervetuloa Maanantai-klubiin. Tähän alkuun tuttuun tapaan täytyy mainita heti Supermaanantain tarjous, mikä on tänään tuo 20. tammikuuta oleva TPS-HIFK-ottelu täällä. Ja siihen liput tänään 13 euroa tuolla lippupalvelun verkkokaupassa. Sieltä siis kannattaa käydä napsasemassa edulliset liput talteen. Viime viikon perjantaina täällä kotipelissä TPS-KK Tepsi voitti 3-2 rankkareiden jälkeen ja siitä oli hyvä lähteä joukkueen pienelle joulutauolle. Muuten tuo viime viikon pistesaldo Tepsin kahdesta ottelusta oli joukkueelle 3 pistettä. Katsotaan tähän kohtaan pieni pätkä Jerry Ahtolan haastattelusta tuon kotiottelun jälkeen. Tässä on pieni joulutauko, niin millainen tämä syksy on ollut Turun palloseuran pelipaidassa pelata? No joo, henkilökohtaisesti tietenkin ihan hemmetin hienoa olla tullut kotiin pelaamaan ja edustamaan tätä seuraa ollut pienestä pojasta saakka kuitenkin tietyllä tapaa haave. Ja sitten tietenkin tuohon meidän joukkueen syksyn tekemiseen, niin vähän tietenkin ailahdellut niin paljon uusia äijä, uusi valmennus ja kaikki, että se on ihan selkeä, että se ottaa omaa aikansa, mutta sanotaan, että viimeinen kuukausi mun mielestä, että ollaan voitettu tai hävitty, niin kuitenkin ollut semmoinen se meidän tyyli ja tapa pelata, että se on näkynyt siinä ja ihan aikataulussa ollaan. Nyt joukkue viettää muutaman päivän joululoman ennen tuota Tapanin päivän ottelua ja tänään kävimme Tomi Kallion, Niklas Friimanin sekä Henrik Tallinderin kanssa TYKSin lasten ja nuorten osastolla viemässä vähän jouluiloa tuommoisten lelujen ja DVD:den muodossa. Ja oli kyllä ihana nähdä tuo pieni ilo näiden potilaiden kasvoilla, kun käytiin siellä. Ja sitten sen jälkeen käytiin vähän isommalla porukalla SOS Lapsikylässä. Siellä pojat vetivät heidän nuortensa kanssa tuommoisen sähly- ja jalkapallo-ottelun. Ja siinä kyllä vauhtia riitti. Setänenkin oli, ei ollut maalilla tällä kertaa, vaan viipotti kenttää pitkin. Katsotaan tähän kohtaan nyt sopivasti Setäsen jouluinen haastattelu. Mitä Oskari Setänen tekee jouluna? Viettää joulua perheen kanssa rauhallisesti. Syöks paljon jouluruokaa? Mikä on lemppari jouluruoka? No en ole itse asiassa mikään jouluruokia ylin ystävä. Me koton tehdään makaronilaatikkoa joulusi, että syö varmaan sitä eniten. Mitä mieltä omasta loppusyksystä ja mitä sä odotat sitten tulevalta? Loppusyksy on ollut ihan plusmerkkinen, että on ollut tyytyväinen siihen, että on päässyt pelaamaan ja on pystynyt kantaa sitä vastuuta ihan ok. Ja jatkossa odotan, että pystyn niinku haastamaan Teemu. Teemu on kuitenkin varmasti vielä lähtökohtaisesti ykkösmaalivahti, hänellä on kovat näytöt alkukaudesta, niin odotan sitä, että itseltäni, että pystyn haastamaan hänet ihan niinku tosissaan siitä paikasta. Tepsin seuraava kotipeli on tämän viikon lauantaina, eli 26.12. Tapanin päivänä. Ja se onkin semmoinen ottelu, mitä ei missään nimessä kannata jättää väliin. Eli kannattaa pitää siitä kinkun syönnistä pieni tauko ja suunnata tänne kotiotteluun. Silloin kello 4 nostetaan tuo Rauli Tammelinin pelipaita tänne HK-arenan kattoon, eli jäädytetään tuo numero 16. Lisäksi ottelu on perhepeli, eli se tietää sitä, että 1:15 aukeaa hallin pääovet sekä lipun myynti. Ja 2:30-3:00 tuolla yleisöluistelu tuolla jäällä on kaikennäköistä jäädiskoa ja aktiviteettia ja temppurataa. Sinne kannattaa tulla ehdottomasti mukaan. Sekä myös itse ottelun aikana täällä on kaikennäköistä aktiviteettia sun muuta hallin käytävillä, pomppulinnaa ja pallomerta. Ei varmasti ole tekemisen puutetta. Ja silloin myös tässä ottelun ennen ottelua ja tämän yleisöluistelun välissä kannattaa suunnata tuonne Irkkuun. Siellä on koko perheen buffetti. Siellä on täytyy vähän luntata nyt hintoja. Aikuiset 14,5 euroa ja alle 12-vuotiaat lapset 8 euroa saa syödä sitä niin paljon kuin jaksaa. Myös erätauolla tosiaan tapahtuu kaiken näköistä, joten kannattaa katsoa se meidän ohjelma sieltä nettisivuilta. Haluaisin nyt tähän loppuun toivottaa Tepsin puolesta oikein hyvää joulua jokaiselle sinne. Nähdään tuolla lauantain Tapanin päivän ottelussa. Moi moi!